No niin, päivää taas pitkästä aikaa. Tänään pyöräytetään tuossa semmonen pikainen pizza, kun rupes tekemään pizzaa mieli. Ja tota niin, tehdään semmonen. Nyt mulla on tuossa 1,5 desiä niin kädenlämpöistä vettä. Mä pistän siihen nyt kuiva hiivaa pikkasen. Pistetään semmonen pari teelusikallista. Noin. Tuon verran suurin piirtein. Sekoitetaan se hyvin tuohon lämpimään veteen. Noin. Tuolla lailla. Ja sitten lisätään siihen suolaa. Pistetään semmonen teelusikallinen suurin piirtein. Katsotaan. Tosta kun löytyisi. Noi, meni vähän reilusti, mutta ei pistetä ihan kaikki. Noi, pikkasen lorahti pöydällekin, mutta tässä siitä pois. Ei tule liikaa. Noin. Sinne sekaan. Noin. Sitten lisätään siihen pistetään jauhoja sekaan ja alustetaan siitä tommonen taikina sitten. Sekoitetaan ensin tämän kanssa hiukan. Varmaan menee semmonen 3 desiä suurin piirtein. Katsotaan. Tällä saa tähän alun. Pistetään noin, toi tuohon syrjään. Ja sitten ruvetaan käsin laitetaan loput siihen sitten. Alustetaan siitä sitten semmonen taikinapallo sitten ja laitetaan se hetkeksi aikaa nousemaan astiaan sitten lämpimään paikkaan, kun se on noussut siitä semmoiseksi kaksinkertaiseksi. Ei nyt varmaan ihan, mutta tuleepas sieltä huonosti. Noin. Pistetään siihen täytteeksi sitten hiukan. Katsotaan mitä tuolta löytyy. Löytyypi tällä lailla sitä pizzaa meillä tehdään. Tää on tämä sukkelampaa. Pistetään tuohon käteen vielä hiukan, ettei tarttuisi niin paljon kiinni. Ei tää ole tämän suurempaa rakettitiedettä. Pizzaa en ole tehnyt pitkään aikaan. Kokeillaan tästä. Tästä jos saatais jotain hyvää aikaiseksi. Mulla on tarkoitus mulla on tommonen pizzakivi, kun mä oon tehnyt joskus, ja mä oon sen kanssa tuolla grillissä tehnyt kaiken näköistä, ja nyt olisi tarkoitus, en tiedä viitisikö grilli, en mä välttämättä grilliä laita, nyt siellä sataa vähän räntää ulkona, ja kyllä se voisi muuten, mä luulen, että mä teen sillä lailla, että vaikka siellä sataa räntää, niin kun ei sitä ole sokerista meikäläistä tehty, niin pistetään kuule grillissä tänään pizzaa. Mä kokeillaan ihan vaan, että mitenkä se siellä onnistuu. Mulla on tuossa pizzakivi, niin tästä voi tulla pikkasen semmonen paksumpi pohjainen, mutta kun se on pizzakivi, niin siitä tulee varmaan kuules ihan, niin pistetään vielä hiukan.
semmoinen rapsakka pohja ja mä luulen, että mä teen sen verran kovan vedon, että koitetaan se saada siellä pizzassa tulemaan. En muista koskaan pizzassa tulemaan, kun grillissä tulemaan. Menee sanatkin ihan sekaisin tässä. Tehdään tämmönen, ei tehdä kauhean kovaa siitä taikinasta, tämmönen sopiva taikina ja jätetään se tohon nyt nousemaan sitten lämpimään paikkaan. Mä pistän tohon takan viereen, mulla on takas ollut tulet tänään laitetaan se sinne nousemaan. Kyllä mä oon sitä siinä nyt on jo vaivattu seinä. Tehdään niin kuin, vähän niin kuin pannupizza. Eli pikkusen paksumpi pohja ja pistetään pizzakivi sinne grilliin ja valmistetaan se siinä. Kyllä se vähän kaipaa jauhoja vielä. Se kumminkin kun se tosta nousee, niin se pikkasen pehmiää ja pistetään vähän vielä. Vähän isompi siitä tulee, mutta ei se haittaa. Laitetaan sen verran lämpöä sinne grilliin, että varmaan onnistuu. Ja kyllä mä uskon, mulla on noita hyviä Weberi-hiiliä tossa, niin niiden kanssa saan sen grillin kyllä sen verran kuumaksi, että pitäis pizza kyllä valmistua. Ja vähän vaivataan vielä. Noin. Eiköhän se ole siinä. Tolla lailla. Mä laitan sen tohon nyt astiaan ja pistetään pyyhe päälle siihen ja annetaan se nousta tuossa takavieressä. Takas on lämmin. No niin se jospa se nousisi siinä mukavasti, niin ruvetaan hetken päästä. Se on varmaan puoli tuntia se saa nousta ja sen jälkeen ruvetaan muotoilemaan siitä tuohon pizzakiven päälle. Niin jatketaan pikku hetken päästä. No juu, tullaan tänne ulos nyt reippailemaan ja pistetään grillihiilet tohon valmiiksi, niin saadaan pizzaa. Pistetään toi tohon noin ja sieltä se syttyy. Siinä on tosiaan, mulla on tommosia Weberin brikettejä tossa ja annetaan niitten syttyä. Nyt mulla on pizzataikina siellä nousemassa annetaan hiilien syttyä. Nää mä luulen sen parikymmentä minuuttia mulla on pizzakivi, niin mä teen sen pizzan siihen ja tuon tänne grilliin sitten, kun grilli on kuuma, niin paistetaan grillissä pizzaa. Lunta sataa, mutta ei haittaa. Kokeillaan. Saadaanko onnistumaan? En oo kokeillut tämmöstä juttua, mutta sen näkee pian. Se tämmöstä. No niin, nyt on taikina noussut ton verran ja on kaksinkertainen suurin piirtein. Niin kokeillaan saada se tohon pizzakiven päälle. Mulla on siinä pizzakivi ja pistetään pikkasen öljyä käsiin, niin ei tartu sitten niin kauheasti. Ja mä lähden tästä nyt sitten muotoilemaan sen. Tällä lailla ihan. En lähde mitään kaulittamaan. Tehdään tämmönen pannupizza tästä. Vähän paksumpi pohjainen. Ja tää on semmonen pizzakivi, kun mä oon tuossa tehnyt menneinä vuosina. Joskus ajattelin, että jos tekis grillissä pizzaa ja nyt sitten semmonen aika tuli, että koitetaan, mulla on grilli tuolla ulkona lämpimässä ja katsotaan, jos saadaan sinne riittävästi lämpöä, nostetaan tämmönen, siitä tulee ihan hyvän kokoinen. Vähän on paksu pohjainen, mutta se saa olla.
ei ole aina semmoinen ohkainen. Mä kyllä tykkään semmoisesta ohkaisesta, mutta tää kun menee kokeilun piikkiin nyt, niin tää on pakko hyväksyä tällä lailla. Mä en viittinyt uuniin laittaa, kun niin kokeillaan toi grillihomma tänään. Noin. Semmonen siitä tuli. Säännöllisen epäsuunnikas, taikka mikä se on. Pistetään vähän tomaattipyrettä siihen. Tämmönen pikku purkillinen. Ja levitetään se siihen. Siihen ja katsotaan, millainen siitä tulee. Olen kyllä yllättynyt, jos se onnistuu. En ole grillissä tehnyt ikinä pizzaa. Se johtuu varmaan siitä, kun ei ole tämmöistä pizzakiveä aikaisemmin ollut, mutta täytyy uskaltaa vaan soveltaa ja koittaa. Niin siitähän se lähtee. Tällä lailla. Noin. Siinä on tomaattipyrettä. Sitten mä oon tuossa pikkasen laitoin valmiiksi jauhelihaa ja pistetään kaikki sinne vaan, kun sitä tuossa lusikassa tuntuu olevan. Noin. Noin ja jauheliha tuossa pannulla. Pistetään se sinne. Vähän reippaan puoleisesti, mutta saataisiin sitten vielä jotain muuta kokkailtua. Jauhelia on kyllä syttyvää, että mistä saa olla reippaasti siellä. Pikkasen varisee, mutta ei haittaa. Pistetään vähän joka paikkaan. Siinä on pikkasen sipulia seassa. Taisi sinne lorahtaa porkkana. Porkkana pizzaa. Vai mitenkä sen sanois? Pistetään se noikin tuolle, ettei jää pöydälle, mutta noin. Jauheliha on nyt sitten jonkun verran. Tosta pistetään vielä tohon ja pyyhkästään pikkasen, kun ettei kauhean epäsiistin näköinen. Noin. Tosta kohtaa, noin. Ja mitäs sitten vielä? Mulla on tossa vähän tommosia kebab-suikaleita. Pistetään niitä jokunen sinne. Saadaan tämmönen täyteläinen pizza tänään. Meni suteen taikka saveen, mutta ei haittaa. Kaikki meinaan syödä, kun kerran tämmösen vaivan tässä näkee. Noin, siinä on pizzasuikaleita. Vähän kinkkusuikaleita. Ei paljon. Ripotellaan se tolla lailla. Noin. Sitten pistetään siinä on pakkasesta otin niin katkarapuja. Katkarapuja sinne tänne. Jäisiä vielä on, mutta kyllä ne siellä sulaa. Pistetään tonne vielä. Ja noin. Sitten joku sanoo, että aidossa oikeassa pizzassa ei ole ananasta, mutta saattaa se näin olla, mutta aito tää on pizza, mutta silloin tällöin tykkään pistää sinne sitten vähän ananasta makuun antamaan. Eikä se kysely siihen sopii. Mä sitä sanon. Mutta menee kyllä ilmankin. Noin. Tulee aika paksua, mutta ei haittaa. Sitten pistetään muutama herkkusieni sinne. Mä ostin tuommosia viipaloituja herkkusieniä.
ei pistetä hirveästi, että mutta sinne tänne on hyvä laittaa. Tuolta vielä muutama. Noin. Olisikohan sitä siinä? Tossa kulmassa ei ole vielä tuohon. Noin. Tuolla lailla. Ja sitten kun tomaattia ei löytynyt, takia ei ollut kaapissa, niin pistetään aurinkokuivatui tomaatteja. Katsotaan, miltä ne maistuu. Voipi olla, että on ihan ok. Harvemmin tulee vaan laitettua, mutta pistetään se toho ja toho vielä keskelle, niin tonne yksi. Siihen melkein purkillinen menikin, mutta jäi siinä vähän. Noin. Ja mitä vielä? Sitten mozzarella-juustoa. Mozzarella-juustoa sinne reippaasti. Saadaan kalorit kohilleen. Tää on tämmöstä terveysruokaa. Terveysruokaa, niin tonne vähän varisee. Juustoa olla täytyy. Pizzas ainakin. Reippaan puoleisesti. Aika paksu siitä tulee, mutta mä luulen, että mä teen semmosen tota noin, niin oho. Pistetään se joka puolelle sitä. Saadaan kolesterolit kohilleen. Tuolla lailla. Eikös sitä siinä ole? Noin. Semmonen plätty siitä tuli. Ja nyt mä menen kattoon, onko grilli valmis. Nostan lämmöt niin ylös, kun saadaan 250. Ja niin lyödään pizzakivi sinne, kun siellä on kuuma grilli. Niin jospa se siitä lähtisi lämpemään. Se ei kauhean nopeasti tietysti toi kivi lämpien, mutta pistetään hiilet keskelle ja kivi siihen päälle, niin kyllä se siitä rupeaa. Pohja ottaa lämpöä ja tulee rapsakka pohja. Joo, nyt on grillihiilet saatu syttymään ja pistetään sen tohon nyt sitten lämpöä antamaan. Uskoisin, että varmaan piisaa puhtia. Nostetaan siihen toi grilliritilä päälle. Otetaan tuosta. Noin, siellä on näköjään jäänyt sytytyspala. Sen jälkeen niin otetaan tosta. Onkin hankala tällä lailla. Pistetään pizzakivi siihen. Noin. Uskoisin, että siitä lähtee lämpöä ja pistetään kansi kiinni ja avataan tosta vähän luukkua ja alhaalla on veto auki, niin katsotaan mihin se lämpö nousee. Siitä se lähtee nousemaan. Tarkentaisiko se vähän paremmin. Ei muuta kuin odotellaan. Otetaan hetken päästä kuvaa ja katsotaan. No niin, nyt se lähti kipuumaan. Katsotaan mihin lämpö nousee. Odotellaan pieni hetki. Noin, 240 on lämmintä ja hetken päästä rupeaa pizza olemaan valmista, että katsotaan millainen luomus siitä tuli. Siinä on lopputulos nyt ja pizza onnistui mun mielestä oikeinkin hyvin. Se oli semmoinen 15 minuuttia suurin piirtein oli siellä grillissä ja tuommoinen siitä tuli ja nyt vaan pizza palasiksi ja nauttimaan, niin tää oli hieno kokemus. Ensimmäisen kerran tein Weberin grillissä, niin
niin tota niin pizzakiven päällä pizzaa ja mainiosti se onnistui. Toivotaan, että maistuu hyvälle. Ei muuta kuin tästä pistetään pizzaa huiviin ja ollaan tyytyväisiä. Tämmöstä tällä kertaa. Se on morjista. Moro.